Me ollaan Sveitsissä maailman parhaassa tramppapuistossa. Ja tässä mun vieressä on 5 kisaajaa, jotka tänään kisaa 500 eurosta piilosessa. You guys have 100 seconds to hide. The time starts now. Oh. Vaikka tää puisto on ihan älyttömän iso, niin päällepäin täällä ei näytä olevan ihan kauheasti piiloja. Mutta nämä piiloutujat tietää kuitenkin jotain, mitä mä en. Tässä on tänne salainen ovi. Täältä mut löytyy avain. Ja lisäksi yksi piiloutujista on töissä tässä puistossa. Hän siis tietää joka ikisen kolkan täällä. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja 0. Yes. Noniin. I'm coming! Oh god, se tulee. Noniin. Maailman paras tramppapuisto. Leevi kuljeskelee tällä hetkellä trampojen alla. Ja niin tekee myös Tanner. Ja Aleksi. Työntekijä Robin taas on yläkerrassa jonkun laatikon sisällä peiton alla. I think I gotta turn this off now. Say yeah. Mutta Sam ei ole edes yrittänyt löytää piilopaikkaa itselleen. I'll just hide behind this wall. And if he comes around, I'm gonna switch sides. Hänen suunnitelma on siis yrittää harhauttaa mut kiertämällä tän seinän toiselle puolelle. Ihan tyhjä puisto. Niinku... Markku voi kävellä suoraan tässä mun päälläni. Siis täällä on ihan loputtomasti tramppoja. That didn't work that well. I thought it was so smart going around, but you went the wrong way. God damn. That was so quick. That was so quick. It was really quick. How long has it been? Like 2 minutes or something? I hope you don't find other ones, man. No sehän ei kyllä pitkään kestänyt. En ole varmaan koskaan löytänyt ketään noin nopeasti. Mutta aina kun yksi pelaaja löytyy, niin tähän peliin tulee mukaan yksi uusi sääntö. Sääntö 1. Jos voittaja ei ole pelin aikana Onnistunut käymään koskettamassa maailman parasta tramppaa, voittopalkinto on 0 euroa. tuolla noin maailman paras tramppa. Eli tätä tramppaa pitää käydä jossain vaiheessa peliä koskettamassa. Toisille tää on aika helppo tehtävä. Tarvii käydä koskemassa. Riipa on tramppaamaan ne sijaa vieressä. Tää on täydellinen. Ja toisille ei ihan niin helppo. There is no way I'm touching that trampoline. I am so far away. I'm on the other side of the park. Tää puisto on ihan todella aukea, eli täällä liikkuminen ilman että mä huomaan ei oo helppoa. Mäpä täällä mennä takas tonne riipaan niin päin. Paitsi jos on rakenteiden sisällä. Joku pakko päästä tonne riipaan niin oikeesti. Ja tietysti, koska mä oon täällä etsimässä, Mä kuulen sen tuolla ylhäällä. tämän koskettaminen ei tule olemaan helppoa. Olisiko trampoja alla? Oh my god. Siinä olisi kyllä ultimaattinen lifehack, kun olisi piilossa tässä maailman parhaan trampan alla. Pystyisi suoraan vaan sieltä koskettaan ja saamaan siitä ton voittopalkintovarmuuden. Meillä on siis tänään tää ihan koko puisto käytössä. Eli me voidaan mennä ihan minne tahansa. Mukaan lukien kaikki keittiöt, varastotilat ja ihan kaikki mahdollinen. Tässä saattaa mennä hetki. Leevi päässyt johonkin tonne alle kanssa. Oh my god, Leevi on tuolla menee se. Aleksi. Mä ymmärrän miten se pääsi samaan piiloon, kun mä luulin, että ne pääsee vaan yhtä reittiä.
Mihinköhän niinku täällä oikein olisi voinut mennä? Tää on niin semmonen aukee, että täällä ei oo ihan kauheasti mitään piilopaikkoja. Markku on tuossa. Voitko tänne niinku johonkin näiden sisälle mennä? Ei kai. Täällä jossain sisällä. Se on sen tornin päällä. Täältä muuten näkeekin aika täydellisesti koko puiston. Tulee joku laatikko, olisikohan sen sisällä? Perän takana. Kai se Markku lähti johonkin. Mennään sitten. Siinä se on. Käydä koskemaan tuota nopeasti. Se Markku on siinä. Mitä se teki? I think we're gonna stay put here until at least one more player has been found. Voisikohan täällä niinku ikkunan välissä olla? Siellä on joku verho. Ei. Hei. Mä en jo innostua, että tästä pääsis sisälle. Mä en jo innostua, että tästä pääsis sisälle. No eipä päässyt, ei. Mihin ne oikein on mennyt? Äskeisestä läheltä piti tilanteesta pelästyneenä Tanner päätti aloittaa pitkän matkan. Hän halusi nimittäin lähteä yrittämään kulkea maailman parhaalle trampalle, eli puiston toiselle puolelle, pelkästään tuolla rakenteiden sisällä. Ja sanotaanko nyt, että näitä paikkoja ei ole ihan tarkoitettu tämmöiseen liikkumiseen. Korjaan, näitä paikkoja ei todellakaan ole tarkoitettu tämmöiseen liikkumiseen. So tight. Army crawl. Pallo meressä. Jos joku täällä on, niin se on kyllä hullu. Markku on tuo pallo meressä. Juhu! Ei, hiljaa Leevi. Pitää maailman parasta tramppaa tuolla noin koko ajan silmällä. Et jos joku sinne menee, niin mä en sitä missaa. Alkaa tulee vähän kuuma täällä. Patjan sisällä. Silitä vaan. Voit. Okei. Noniin. Ja samaan aikaan I am sweating so badly. mites olis varasto? Täällähän mulla on toi maailman paras tramppa kokonaan pois näkyvistä. Eli nyt jos joskus olisi jollain aika kyllä mennä sinne, mutta toivotaan, että ei. I'm gonna come up with a plan to move from here out. It's gonna be a risky mission. Vaikka Leevi ja Aleksi on molemmat ollut ihan tosi pitkään ihan ton maailman parhaan trampan vieressä, niin he ei ole uskaltanut vieläkään mennä koskemaan sitä. Ehkä Markku ottaa sinne. En tiedä. Siellä on maailman paras tramppa. Vessat. The door is open, and if he comes up the stairs, he'll see me instantly. Portaat ylös. Taukohuone. Olisiko täällä? Sänkyjen alla täällä.
Ei ollut taukohuoneessakaan yhtään ketään. Siinä olisi kyllä ollut aikamoinen piilo, jos ton kannen olisi tuohon saanut päälle. 2 minuuttia aiemmin Robin oli vielä ollut tässä laatikossa, mutta just ennen mun tuloa hän oli livahtanut toiseen piiloon. Ja tässä ramppapuistossa näistä taukotiloissahan on siis muitakin ihmisiä, jotka ei ole mukana tässä piilosessa. Okei. Mutta mitä mä en tiennyt on, että ihan alusta alkaen he oli auttanut Robinia. Eipä näy ketään missään. Missä nämä oikein on? Mullahan on tälleen 2 kameraa kuvaamassa molempiin suuntiin. Ja tässä vielä toi sama tilanne niistä molemmista kameroista. Mitä? En mä tuolta mistään keittiö tai henksu tai tommosista taukotiloistakaan laitanut yhtään ketään. Joten ei kaatu muu kuin mennä tänne takaisin. Jos ne vaan chillaa jossain tuolla niinku ihan rauhallisesti ja ilman mitään ongelmaa, niin... Kippes. Tää on aika mukava itse asiassa. Aika tämmönen rauhallinen pikkutunneli, minkä mä löysin. Pääseekö tuonne ilmanpotin sisälle jostain? Kuka täällä? Noin. Aika loistava kahvi. No ei ollut sielläkään. Taas... Mä olin ihan varma, että nämä olisi kaikki lukittuja. Voi hyvänen aika. Mun pitää käydä kaikki Trampan aluset läpi. Eikä. Tää on niinku ihan loputtomiin tämmöstä. Noniin. Täällä on pakko olla jossain porukkaa. Mutta missä ihmeessä? Mä oon niinku täällä tramppujen alla vaan. Ei tästä niinku tuu kyllä yhtään mitään. Tää on ihan sairas sokkela. Miksi piti sanoa, että kaikki paikat on sallittuja? Onks tässäkin niinku vapaa sisäänkäynti tänne? Noniin. Siis oliko se täällä ollut? Joo. Oh my god. Ihan kun mä olisin kuullut tosta sonsta äänen. Tanneri! God damn it!
Tanner oli siellä. Tanner oli tässä meidän kanssa omassa tunnelissa. Se oli tossa ihan lähellä mua. Dude, you don't understand what I just went through. I am dripping in sweat. You are so lucky. Onneksi me tultiin tänne päin. Ja oh my god, me ei tästä löydetty muuta. What? Tanner oli siis ryöminyt ja kontanut ikuisuuden tuolla rakenteiden sisässä ja sattui olemaan just tän oven kohdalla sillä hetkellä, kun mä kurkkasin siitä sisään. No way. You went in from here? Yep. Wait, this is closed. It opens. It does? Wow. I need a shower so badly. Bye bye. Toi tuuri, että mä satuin just olemaan tossa noin, silloin kun Tanner kolisteli tuolla alla. Mitä ihmettä? Mikä on seuraava haaste? Eli sitten vaan uutta sääntöä. Noniin, nyt tuli. Nyt viimeistään on aika vaihtaa piiloa. 10 minuuttia aikaa. Pitää liikkua vähintään 20 metriä. Muuten on diskattu pelistä. 20 metriä. No täällähän sitä tilaa on. Noniin, sitten alkaa operaatio mahdoton. Se on siellä oven takana. Se on täällä alla. Se on tuolla alla. Marco fell into the airbag. We're teasing him now. Robin laittoi jotain, että Markku, I saw you fall into the airbag before. Miten niin? Mistä se on nähnyt mut? Oi hyvänen aika. Oli kyllä kieltämättä vähän kiusallista. Ollaan jo mistään tunnelissa. Mitä ihmettä? I gotta move 20 meters. Oi hyvänen aika. Täällä on ihan varmasti porukkaa. Ne on tämmösiä ihan minikäytäviä. Markku oli ihan tossa vieressä. Oh my god. Se oli siinä kulman takan toisen puolen väliin. Mistä ihmeestä Robin on voinut nähdä, että mä tipuin airbagin sisälle? Voiko Robin olla tuolla keittiössä, kahviossa? Jääkaappi. Olisiko joku hullu tänne tullut piiloon? Ei. Kaapit? Näkyykö ketään? Kassa. Nämä on kaikki niin pieniä, että eikä näihin ole kukaan voinut mennä. Me pystytään pysyä täällä alla ja silti liikkuu 20 metriä. Come on. Ei ollut kahviossa. Tuuko se koskee reboundia? Ihan kun mä olisin kuullut tuolta jonkun äänen. Hetki paikoilla. Tiedätkö aina luokassa, kun ei saa nauraa, ja sitten kaikki mitä sanoo on paljon hauskempaa. Aleksi! Levi! Missä ootte? Onko se on? Ehkä silloin on mennyt viimeinen mutteri lähtenyt päästä. Mitä ihmettä? Mäkään koski, että tota ekaan tuossa mun jälkeen. Nyt kuuluu ääniä. Mutta mistä? Se on vuoro.
Joku kävelee tuolla. Okei, se tulee. Sai Aleksi. Mistä sä tulit? Tulit sä sieltä ovesta? Joo. Mä ajattelin, että tulit sieltä reboundilta. Mä tulin, mutta mä kävelin tosta noin ja tossa on kanssa kato ovi. Piiloon. Täällä on niin ahdasta. Noniin. Sitten mitä? Missä sä oot ollut? Täällä alla me ollaan katsottu sulle tuolta kulmista. Voi hyvänen aika. Te! Oi. Ai että te ootte kattonut. Joo, me. Just me. Okei. Äijä on kyllä ihan hikinen. Ai että. Oh my god. He found Alexi. I guess it's just me and Levi left. And I still have to touch the rebound. So... Kolmas pelaaja. Ai että. Koskettu. Okei. Leevi laitto easy. Mä en edes oikeesti tiedä missä mä oon. Kattokaa. Tää turvallistumaan töissä. Seuraavan säännön aika. Kolmas pelaaja on löytynyt. Hyppäskö joku just trampalle? Mitä täällä oikein tapahtuu? Mä voitin! Yes! Voitin! Oh my gosh! Eli Leevi on voittanut tämän pelin. Good game. Thanks. Sheikattiin kättä. Jos kumpi meistä voittaa, niin me splitataan se raha. Viimeisen säännön aika. Ja meillä on voittaja. Laita mulle selfie, mistä näkee. Mitä? Mistä sä oikein ilmaannuit? Sä näet sen sitten. Me ollaan rikkaita! Onnittelut. Kiitos. Rahat tulee myöhemmin sähköisessä muodossa. Kiitos paljon. Mä oon tosi tarkka siitä, että mitä videoita me julkaistaan näille mun kanaville. Ja viimeisen 3 vuoden aikana me ollaan kuvattu monia videoita, jotka syystä tai toisesta ei ole päätynyt julkiseksi. Ja me julkaistiin nyt 2 tämmöstä julkaisematonta videota Temppukursin sisälle. Eli halukkaat voi sieltä käydä katsomassa, jos mun videot kiinnostaa. Ja samalla te autatte mua ja Jesseä. Moro. Tekemään parhaita videoita, mitä me mitenkään pystytään. Nämä videot on nimittäin aika kalliita tehdä. Joten oikeesti kiitos.